Haluamme, että olet kaikin puolin tyytyväinen tulikivi uuniisi. Varmista tulisijan toimivuus seuraavilla tarkistuksilla. Varmista mahdollisimman suuri ilmamäärä ilmansäätöaukkojen avulla. Tarkista aina ennen tulen tekoa, että arina on puhdas. Varmista aina ennen tulen sytyttämistä, ettei tuhkalaatikko ole jo täynnä. Hävitä aina tuhka vasta täysin jäähtyneenä. Se on erinomainen lannoite kasveille. Varo mahdollisesti vielä hehkuvia hiiliä. Epäedullisissa sääolosuhteissa, kuten liian kuumalla säällä tai lämmitettäessä uunia ensimmäisen kerran kesätauon jälkeen, uuni ei ehkä vedä. Testaa hormin veto. Sytytä tulitikku ja vie se joko tuhkapesän luukun ilmansäätöaukkojen eteen tai avatun nuohousluukun eteen. Jos tällöin, esimerkiksi pitkän lämmitystauon jälkeen, liekit lyövät vastaan, savuhormi kannattaa lämmittää polttamalla pari vanhaa sanomalehden sivua. Vasta kun kaikki nämä seikat ovat kunnossa, voit huoletta nauttia tulikiviuunista.